keskitys laitaan. Sitten jälleen kiekkoa päätyy. Toiselta puolelta tulee tilanteeseen Loimaranta. Loimaranta ja kiekko pyörii. Ja se on TPS maalissa, mutta samalla hetkellä hiukan ennen maali siirtyy kyllä paikaltaan. Ja päätuomarin merkit ovat kyllä aika selkeät. Antti Buuman näyttää heti, että no, mennään kuitenkin puhelimeen ja videolle. Katsotaan tämä videolta tämä tilanne, joka tapauksessa merkit olivat kyllä heti selkeät. Eli katsotaan, mitä tapahtuu. Kyllä, kiekko keskelle, se on maali. Tähän pomppii kyllä kiekko puolin ja toisiin. Hyvä paikka on tulossa Rautiaiselle. Rautiainen kihauttaa sieltä ja sinne menee. Ja HPK siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Nyt on vastuunkantoa sitten Teemu Rautiaisella. Kokenut Rautiainen napauttaa siitä ohi Filip Lindbergin. Ja HPK siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Toisen erän lopussa on nyt selkeä kyllä ja TPS on pulassa. Kiekkoa maalille ja sinne menee! Se liruu! Nyt voisi sanoa, että Den Gliederin ja HPK siirtyy ottelussa 3-1 johtoon Turussa, kun Lindbergin Ketola. Nyt tulee vähän vaikea syöttö, Hietanen jälleen sen rauhallisesti ottaa. Nyt olisi tyhjät pois, ei kun on loistopaikka ja siellä se on Rautiainen! Neljäs maali tässä ottelussa! Hei hulinaa! 4 maalia yhteen naulaa Teemu Rautiainen. Tänään on Rautiaisen ilta. Euro, jackpotti, lotto. Mitä näitä on nyt kuponkia vetämään? Rautiainen, 4 maalin ilta.